Elikkä terveeksi teille kaikille sillä YouTuben puolella. Miksi mä sanon aina, elikkä terveeksi? No jaa, kuitenkin. Tänään katsotaan latausmiesken 12 ja 13 ja 14. Joku pyysi, että katsoppas tämä sarja, koska tämä on yksi maailman trolleimmista sarjoista ikinä. Tai okei, okay, se ei ollut se sana, mitä tätä kuvattiin. Tätä kuvattiin hyvin oudoksi, mutta katsottavaksi. Ei just noilla sanoilla, mutta sellaisen tuntemuksen sain. Ja tämä on siis tekstitetty. Nämä pari klippiä tässä vaan, ne on niin kuin 2 5 minuutin klippiä. Ja nyt mä katson nämä, koska joku pyysi kauan sitten, että katon nämä. Nyt näin me tehdään. NYT nyt. Ei vielä mene, kun tässä Windowsin käynnistymisessä, Movie Makerin käynnistymisessä menee hetki. Nyt. Sininen nainen. Näytön paikka merenalaisessa kaupungissa. Pois. Oh. I'm a Barbie girl! Namisa-sensei, mazu kimi o lamboo ni koe hakonda koto o wabi. Pahoitella vai pahoitella? Kitsumon wa irusanai. Kimi wa ima kara Jural seijin ni naru no da. Jurialainen? Kimi wa asu klasu no seito o tsurete kaitei toshi no kengaku ni iku koto ni natteiru. Hai, sono toori desu. Sono naku ni wa Chargeman Ken mo iru. Kaitei toshi o bakuha saseru no da. Mutta Aquamanilla ei ole edes omaa elokuvaa vielä, nytkö te haluatte tuhota Atlantiksen? Alfred J. Kvarkkin on tässä. Älkää tehkö melua. Just näin. Onko toi poika supergei? Mikä paksu... Ai se paksu putkin, se sä oot. Vink, vink! Älkää... Toivottavasti se ei tuhoudu, vink, vink! Nagisa on joku... Paisa... Opettaja Nagisa tuhoaa ton pojan, joka on päähenkilö. Korewa, korewa. Eichiku no school bill no minasan desu na? Eh, watashi ga kyoushi no Nagisa desu. Yaa, otsukushii sensei de... Wow! 局長、それではご案内を。いや、今日は海底局長であるこの私が直々に。 Onks tää sen takia niin nostalgiapakko tai niin outo, koska tässä vaan... Tässä on tuskin mitään animaatiota paitsi huuli. Animaatio ja muut on still-kuvio. Ei, hyvä. Ei kyllä tää niinku... juttuunsa tekee. Ei tässä tarvitse niinku ylimääräistä liikettä, jos ei se ole pakollista. Tää on niinku interaktiivinen sarjakuva, mikä jos ei ole mikään huono idea. Keskushuone? Mikä on keskushuone? Tarkoitat siis joku toimintakeskus, missä tarkastellaan, että miten asiat toimii. Voisiko tuo hame olla lyhyempi, please? Kono robotto tachi ga yasumu koto naku hataraite toshi o ugukashite iru no desu. Minulta katsoisin väri, tai sitten, eikö hetki... Pipeline no sansu otomeru no wa Namba no robotto desu ka? Namba robotto desu. Asuko ni iru Namba 12 desu. No se on tuo... Robotto o ajatsuru no wa? Hai, kore desu. Namba 12! Hai. Sansu otomenasu! Lopeta kuulostamatta ihmiseltä! Ole robotti ääni. Lopetara huka no robotto to kono hea no kikai o zembu kowasun desu. Hai. Pitääkö meidän taas tappaa opettaja? Opettaja on pahis, se pitää tappaa. Mitä? Onneksi tuo robottiin törnääminen ei aiheuttanut minkäänlaista ääntä. Ai niin, koska me ollaan veden alla. Happi ei kulje täällä helposti. Au. Tappakaa tuo pentu. Ei ihme, että tätä ei suosittu. Tässä on niinku väkivaltaa opettajaa kohtaan. Väkivalta on ainoa ratkaisu. Ladataan mene. Minne? Kouluun vai? Takaisin kouluun. Täältä tulee latausmiesken. Takaisin kouluun. Mitä? Shokeraavaa. Oh.
Se on Kenshiro Astro Boy. Ei taas tuolla tausmiesken. Ken. Ken voi liekin sammuttaa. Stilkuva. Niin paljon stilku. Tämähän on se sama kuva. Mut mitä latausmiesken? Äskehän se on... Sensei, kore kara gakkouno kaeri wa hitori ja dame desu yo. Hai hai, mainichi Izumi-kun ni okutte morau wa. Mainichi desu ka? Sensei o mamotte kurere. Mitä tapahtui? Oliko se aivopesu? Jos se oli, niin sitten kukaan ei selvittänyt sitä kovin hyvin. Nauraminen on kivaa. Jopa myös ilman syytä. Seuraava jakso. Yön pimeydessä kadonnut suuren purhan patsas! Ei yhtään ääniefektejä, pelkkä musiikki. Musiikki on niin ylitsevuotava tässä universumissa, mihin tämä animaatiosarja perustuu, että ei tule mitään ääniefektejä, vaikka asioita tapahtuisi. Patsas heräsi henkiin eikä ääniä kuulu. Paitsi sitten kun se patsas alkaa puhumaan sitten. On taas että parempi kuin Paddy the Pelican. Oh, superfuturistinen. 20 kaloria ja shouga nai wa ne. 20 kaloria mitä? Kore nara ei oo matten, kore ni kimetta wa. Mutta sinähän olet japanilainen nainen, et sinä saa syödä liikaa. Sun pitää aina tsekata ne kalorit ja näin. En ole varma, että oliko tämä stereotyyppistä vai todenmukaista, joten jätetään tämä tähän. Pitäkää tuota vaan todella huonona kommenttina. Nyt on sun tonne. Suurta buddhaa ei ole vielä löydetty, mutta olemme saaneet käsimme outoja tietoja, joiden mukaan suuri buddha käveli pois. Suuri buddha myös käveli pois, mutta suuri buddha ei ole pysynyt samassa paikassa, kun suuri buddha kävelee. Ja suuri buddha tekee tuhotöitä. Kukaan ei ole nähnyt suurta buddhaa, mutta kaikki tietävät, että suuri buddha on kuitenkin se, joka tämä onnettomuudet aiheuttaa. Miksi? En tiedä. Voi Karen. Karen! Avaruuteen! Charging go! Mitä se lataa toi latausmieskeen? Mikä on toi latausjuttu? VKV! Ei voisi kettua vähempää kiinnostaa. Iso veikka, vaikka suuri purha voisikin kävellä, uskotko todella, että lempeä kasvoinen niin suuri purha voisi tehdä? Minun täytyy ensin varmistaa se. Ai tosiaan pikkusiskoko tietää, että se on latausmiesken. On tää sentään parempi kuin banaanimies. Miksi mä koko ajan heitän tämmösiä vertauskuvia? Eikä latausmieskenillä ole muuta kuin toi alus. Se on sen supervoima. Lentää alusta. Väkivalta ei ratkaise mitään. Että saa tuhota. Niinpä joo. Kyllä tääkin toimisi, jos tää ääniefektit olis parempi ja ajoitus olis parempi. Pahoja ihmisiä vastaan taistelee ja välillä patsaita. Ai niin, se onkin toi paha jätkä, tuhotaan tuo kone. Jiran
Majima Ken, joi tokoro ni kite kureta na. Inochi wa moratta do. Minulla on se elämiä. Mitä? Mitä Veikka minua pelottaa? Minulla on lenssua. Naura sille, se oli hauska vitsi. Otas tästä vähän sädettä. Hemmetti, minä olen japanilainen koulupoikalla opetettu, että kiroilu on ok. Saakeli! Ota Ken kiinni. Miksi minä annan puheellisia viestejä, kun minä mun pitää olla sinua tällä kauko-ohjaimella? Kemian panssareilla. Voitko varmaan, että kemian valtio antoi teille luvat? Sellainen fiktiivinen valtio pitäisi olla kuin kemia. Jurialainen vain manipuloi. Voi suurta Buddha-raukka. Kuka sä oot? Mikä sä oot? Miksi sä oot? En tiedä, kai sekin on, se on hauskaa, joo. Älä muuta sano, no, se oli kyllä jotain. Ei ihme, että tulee asioita. Okei, mä ymmärrän, että tää on vaan 10 5 minuuttia kestäviä jaksoja, niin se ei hirveästi pysty mitään tekemään, varsinkin kun siinä on noi transformaatiokohtaukset. Elikkä kaikki jaksot luultavasti menee näin, että jotain tapahtuu ja sitten ne avaruusoliot tulee tekemään jotain. Ken muuttuu siihen muotoonsa, menee avaruusaluksen sisälle ja pysäyttää ne, ja sitten lopuksi nauretaan. Kun nämä 5 sekunnin dilemmat on ratkaistu siis. No, siinä oli paljon sellaisia juttuja, että voisi ymmärtää, että joku pitäisi tuota huonoimpana maailmaa juhtunut, mutta oli toi viihdyttävää. Minä katsoin esimerkiksi Suomen 1980-luvun joulukalenteria. Ne on niinku 10 minuuttia pitkiä jaksoja. Kyllä mä silti katsoisin latausmies Keniä enemmän kuin sitä histamiini joulukalenteria, vaikka se histamiini joulukalenterikaan ei ole kovin huono. Tää sentään tietää, mitä se yrittää olla, ja sitten vaan tekee sen. Okei, siinä on kauheasti stilkuvia tässä animaatiossa, missä pelkät huulet liikkuu. Mutta on niin paljon animaatiota, mikä on huonompaa, niin mitä on nähnyt. Tai jossa ei ole mitään järkeä, tai joka on loukkaavaa, tai joka on... Jossa on ideologioita, mitä ei pysty ymmärtämään. Tää nyt on vaan niin perushuttua, en mä voi olla oikein vihanenkaan tälle. Siinä oli mun mielipiteeni tässä sarjasta. En olisi muuten tähän sarjaan törmännyt, mutta kun pyydettiin ja tulenko ne katsomaan tätä myöhemmin. Ellei suomeksi tekstitetä näitä jaksoja lisää, niin ehkä sitten. Muussa tapauksessa teille ei ole paljon niin kuin huvitusta katsoa, mutta siinä kaikki tältä erää. Kiitos näkemiin.